Sunkin lempihuonekalusta voi irtoa nää paljon kuraa. Kävin tossa tosiaan pesemässä mun yhteistyökumppanilla 2 sohvaa. Homma alkaa aina alkupreppauksella, eli sohva käsitellään perussimurilla, vedetään kaikki pienet pölyt pois. Tän jälkeen pesuainetestaus, katsotaan, että kangas ei rupea reagoimaan mitenkään erikoisesti. Se on ok, niin jatketaan tässä peruspesuun, eli käsitellään koko sohva tuolla pesuaineella, sähköharjalla ja sen jälkeen tekstiilipesurilla. Eka sohva valmis. Ton verran lähti kuraa, heitän ne pönttöön. Sitten vähän erikoisempaa kaveria tästä näin. Tämmönen yrityksen tiloista napattu lounge-sohva. Sama homma tälle. Alkukäsittely, sen jälkeen tää peruspesu ja tältä näyttää. Jos sä et oo ikin pessyt sun sohvaa, niin katohan mun nettisivulta hinnastoja, tilaa itsellesi pesu kotiin. Ja tosiaan on ollut juhlatilas käytössä tää sohva, niin täältä löytyi tämmösiä isompia steariinitahroja. Nekin saatiin ihan mukavasti irti tosta pinnasta ja siinä olisi kaikki valmiina ja kurat pönttöä ja homma olisi done.